ehkä semmoinen asia, mikä tulee itsellä tosi tärkeänä mieleen, on se, että me käytetään tuotteet aina loppuun. Kun purkki on melkein tyhjä, niin meillä jo kaikki tietää luokasta, että kaivetaan sakset esiin ja purkki halkaistaan keskeltä ja sieltä käytetään ihan viimeisetkin pisarat. Eli mitään ei jää hukkaan. Ensimmäisenä tulee mieleen, millä on varmasti iso vaikutus, on se, että kun me annostellaan omille paikoille varastosta tuotteita, niin me otetaan aina se määrä, mikä me arvioidaan, että me tullaan käyttämään. Ja aina mieluummin otetaan vähän vähemmän ja voidaan hakea lisää, kun jos me otetaan liikaa, niin niitä ne menee hukkaan, kaikki roskii sitten. Aina tosi tärkeää muistaa oikea annostelu tuotteissa. Suomalaisen kosmetiikan käyttö. Tuntuu hurjalta ajatella, että lennätetään toiselta puolta maailmaa tuotteita, joita Suomessa osataan todella hyvällä ammattitaidolla valmistaa. Niin haluaisin perehtyä tosi tarkasti Suomessa valmistettuun kosmetiikkaan ja yrittää käyttää sitä omassa työssä mahdollisimman paljon. Itselle mulle kierrättäminen on aika sellainen tärkeä asia. Ja meillä tulee täällä kauneudenhoitoalalla todella paljon muovijätettä. Olisi tosi tärkeää, että me saataisiin kierrätettyä meidän jätteet oikein. Se olisi semmoinen ehkä kehittämisen paikka, mitä voitaisiin miettiä, että miten se olisi käytännössä mahdollista järjestää.